Belt, belting eli belttaus on laulutekniikka, jota käytetään musiikkiteatterissa sekä rytmimusiikin eri genreissä. Sävyltään belttaus on voimakasta, huudon kaltaista ja monet ihmiset ajattelevatkin, että belttauksessa rintarekisteriä viedään suhteellisen korkealle. Mutta on myös tahoja, jotka ajattelevat, että belttauksen voi toteuttaa mixtirekisterillä. Jei! Jei! Mulle tulee aina joskus asiakkaiksi aloittelevia laulunharrastajia, joskus hyvin nuoriakin, jotka haluaisivat heti päästä belttaamaan. Aina he eivät käytä belting-käsitettä, mutta he saattavat kuvailla tavoitettaan esimerkiksi siten, että he haluaisivat laulaa korkeita säveliä voimakkaasti. Oppilas saattaa myös sanoa, että hän haluaisi laulaa yläääniä omalla äänellään, sellaisella samanlaisella soundilla kuin hän laulaa alaääniä tai sillä soundilla, jolla hän puhuu. Ilmeisesti se oma ääni koetaan näissä tapauksissa vastakohtana tuollaiselle kirkkaalle päärekisterille tai hieman hennolle falsettirekisterille. Oma ääni on aika laaja käsite ja se varmaan itse kullekin tarkoittaa vähän eri asioita, mutta ei mennä tässä videossa syvemmälle siihen aiheeseen. Jotkut oppilaat sanovat, että he haluavat laulaa yläääniä samalla tavalla kuin heidän suosikkiartistinsa. Usein mä hieman toppuuttelen kyseisiä innokkaita oppilaita. Belting on nimittäin melko haastava laulutekniikka. Sen turvallinen ja tyylikäs toteuttaminen vaatii tiettyjen äänenkäytön perusasioiden hallintaa, joten on aika loogista aloittaa laulun opiskelu näiden perusasioiden harjoittelusta. No mitä belttaus sitten lauluteknisessä mielessä vaatii? Ensinnäkin se vaatii sopivaa glottisresistanssia, joka tarkoittaa ilman paineen ja äänihuulin värähtelyn sopivaa tasapainoa. Aika monella aloittelevalla laulajalla on aika vuotoinen ääni, joka tarkoittaa sitä, että äänihuulet eivät sulkeudu riittävästi ja niiden välistä karkaa ilmaa ja silloin ääni on tällainen vuotoinen. Ja tuollaisella vuotoisella äänentuottotavalla ei pystytä toteuttamaan belttausta, ei sitten millään. Jotta me saavutettaisiin belttauksen vaatima tiivis äänihuulisulku, niin meillä tulee olla jonkinlainen hallinta meidän äänihuulten sisäisiin pieniin lihaksiin. Ja jos me halutaan hallita ilman painetta, niin meillä tulee olla harjoitetut hengityslihakset. Mun mielipide on, että laulajan kannattaisi tutustua ensin eri rekistereihin tai äänihuulten värähtelymekanismeihin. Eli se belttaamaan pääseminen nopeasti ei voi olla laulunopiskelun ensimmäinen tavoite. Etenkin naislaulajien kannattaisi tutustua ohennerekisteriinsä ja oppia vahvistamaan sitä. Ja sen jälkeen voi miettiä, että kuinka paljon oikeasti haluaa tuoda sitä rintarekisteriä korkeille sävelille. Lisäksi monilla ihmisillä on aika paljon tekemistä rintarekisterin harjoittelussa matalammilla sävelkorkeuksilla, lähellä omaa puhealuetta. Eli laitetaan ensin rintarekisteri kuntoon matalalla taajuudella, noustaan pikkusen ylöspäin keskiseen tuntumaan, siitä hieman ylöspäin vaikka 1-Een,
F:n tuntumaan ja sitten fiilistellään, että halutaanko vielä mennä rintarekisterillä korkeammalle. Jos haluat tietää lisää rekistereistä, niin tsekkaa mun rekisterimestari-verkkokurssi. Hei, hei! Huolta nyt ei! Lisäksi tarvitaan belttaamista tukevat ääntöväyläasetukset. Mun mielestä ääntöväylän toimintaan ja sen mekanismeihin on hyvä tutustua ensin vähän laajemmalla pensselillä kuin pelkästään belttaamalla. Valmius ilmaista voimakkaita tunteita on yksi näkökulma, jota kannattaa pohtia. Belting on nimittäin tekniikka, jolla korostetaan vahvoja tunteita ja sellaisia musiikillisia kliimaksikohtia. Toisaalta sitten ei sitä välttämättä tarvitse vuosikausia odottaa, että laulutunnilla pääsee belttaamaan. Ihmisten lähtötilanteessa ja taidoissa on aika suuriakin eroavaisuuksia ja on toki laulunopettajan tietotaitoa kyetä arvioimaan oppilaan valmiuksia haastavampaan laulutekniikkaan. Toki sellaisia valmistavia belttausharjoituksia voidaan tehdä melko nopeastikin ja silloin oppilas kokee tulevansa kuulluksi. Mutta yleensä oppilaat ovat aika tyytyväisiä siihen, että he alkavat oppimaan sitä äänenkäytön perustekniikkaa, ääniala laajenee, ääni voimistuu, löytyy erilaisia äänen sävyjä ja niin edelleen. Eli kun he pääsevät sisään siihen laulun harjoittelun maailmaan, niin ei se belttaaminen ehkä olekaan ensimmäisenä enää mielessä. Tämä video käsitteli belttausta pääosin laulutuntikontekstissa. Jos sä oot aloittelija, niin mä en suosittele belttaamista ilman äänellistä ohjausta. Mä oon nimittäin törmännyt aika moneen ihmiseen, jotka tulee laulutunnille siksi, että heidän äänensä on käheytynyt, koska he ovat huutaneet korkealta ja kovaa ilman siihen soveltuvaa laulutekniikkaa. Mä olen siis laulunopettaja, puheäänivalmentaja, vokologi Maarit Aura. Jos tykkäsit videosta, niin peukuta, jaa kaverille ja tilaa mun kanava, niin nämä asiat leviää laajemmalle porukalle. Moi moi!